Paljon kysymyksiä, mut oikeesti mua ei kiinnost. Koitan pysyä houkutuksista etänä, mieli vaan seuraava siirros. Äijä mä slaidan niin kova, mä koko ajan vaan sairassa liirros. Kovan pitää vauhti, renkaat on heated up niinku hiilos. Me tehdään tää paperi, tehdään tää leipä, mut annetaan luojalle kiitos. Aivot niin spagetit, tuntuu et jossakin hajonnut, mulla on liitos. Ne leikkivät täällä vaan hide and seek ja niiden raha on jossakin piilos. Ne leikkivät täällä vaan hide and seek ja niiden raha on jossakin piilos. Ja joskus ne kutsuu mut Zidaneks, koska mä saatan ehkä pelata likasest. Mut onko miettinyt, että se vika ehkä ei oo vaan mus, vaan se on myös sus. Äijä sä puhut kyllä paljon, mut et sä tee midi, sä oot vaan yks iso pus. Jengi täällä ihan vitu liian laisko, niinku nois hitannut jotain kush. Mulla ei oo aika olla vetellä, mulla ei oo aika olla tekemät. Mulla on vaan aika mennä kohti tavoitteet, eli aika mulla edetä. Ja mä en enää kerkee tehdä silleen, millei mä tein ennen, mut mieles on mulla millei. Eli free date ei kerkee ja se on perseestä.